Jännät paikat. Se on ilmoittanut seisonnan. No niin, anna mennä. Täällä kamera käy. No ei saa etukäteen manata tautia. Paikka! Hauda! Käännä sivuttaa siitä. Nyt on hyvä. Tänne. Kohtoo, kiitos. Hippo! Hauda! Täältäkin jää. Tässä on välillä. Täällä näin. Täällä. Pidä kiinni sinä. Pidä kiinni, kiitos. Siihen. Nyt, hyvä. Ei! Hyvä. Anna mennä. Tänne. Hyvä. Tuli hyvin varmaan kaikki siihen. Ihana tyttö, satut löytämään. Hieno homma. Hyvä. Hieno. Käy. Ammo. Heikka! Vau, mikä vileutuu. Ai. Tänne. Mä sain kuule hienosti tästä altapäin sen kuvan. Nuo vaan. Se oli tuossa aivan merkkaakin kohta. Katsoppa tänne. Tääköhän munkin jo ladata, kerkiänköhän mä tähän. Joo, ne menee edelleen. Ohjaaja kun sais saatana panokset pistää. Kotioni kamera nyt on nyt viimeisesti. Mä menen tänne päin, niin mä saan tästä. Sitsäkähän tuohon paikkaan, mä otan teistä kuvaa. Se on tuossa puskas, niin se nousee tästä. Mä jään nyt alle, mä menen tänne. Mä mennään vaan. Siitä lähtee. Päälle vaan. Päälle vaan. Päälle vaan. Päälle vaan. Voidaan saa koskia. Ammu. Häh? Sais ot. Katsotaan maalikamerasta sitten seuraavassa saunaan. Tuot tän. Tää. Hei. Tää. Tänne näin. Tää. Joo, kiitos. Susta ei paljon jäänyt lapsille kertomista. Ja paju vähän. Tuolla nuo näkö. No niin. Tja! No mene nyt perkele! Ahan! Ahan! Nouda! Ahan! Hyvä jätkät, 4 padoksella asaani. Ammu sekin. Ei. Tänne näin. Mello tän. Ammu kerran. Ja minä. No ei sulla sitä kuin 2. Niin. Tänne näin. Tänne näin. Hyvä. Täällä tää. Täällä. Ei näin. Tänne vaan, hyvä.
Paskaa lento. Mellu tää seisoo lintu. Tänne nää. Istu tänne, kun kaikki muut antaa luovuttaa se. Istu! Kato kun nenä tuolla näkyy, niin noin hyvä. Kiitos. Hyvä. Tuliko se? Tuli. Ylisaaren koira tuli tästä läpi, ei jäänyt kuin 4 väliin. Kuuliks sä, Harri? Sun koira tuli tästä läpi, ei jäänyt kuin 4 väliin. Joo. Palamusen koirasta ei oo videoa, se pitää saada videolle. Nyt pyövelit valmiina, kamera kävi. Peltopyyti. No ei sillä mitään väliä. Ei mitä voi. No mutta saadaan videon pätkä. Ei sitä ampua. Saadaan video. No odotetaan. Niin kauan kuin akku kestää. Meillä se sen purkaakin. Perse. Kokenut ohjaaja tiesit koiransa. Tänne näin. Tänne. Ja tässähän kun me lähdettiin, niin tässähän juoksi tämän ladon ympärillä. Tässä näin. Niin kuin mä sanoin. Tahas oli siirtynyt. Siitä mihin mä meinasin. Kurvastaa kaasut alueelle. Maahan! Ei tohon. Nouda! Nosti kerran nuo hyvin mattomat. Joo, mä katson, mä en nähnyt satana idea. Mä näin kato tuo Jarin tuolla ja nuo oli tuolla. Hieno! Hyvä. Istu. Irti. Kyllä hieno. Piti saada piikkinokasta videokat. Kasvattaja sai tulittaa vielä. Tänne näin! Tänne! Hei! Tästähän asmaa pois. Tuo nyt! Jarikin sai ampua putoavaa lintua. Tietolintu, mikä on tuossa puolessa. Tänne näin! Puolessa välissä. Joo. No se kokka, mikä siellä on. Hei! Täällä. Täällä osut tällä nallitys. Hei! Saa iltapäivälle oikein. Hyvä. Tja! Tuloo. Jari tuloo. Tja! Eteen vaan. Eteen. Mellu nouda. Täällä. Hyvä tänne. Hep. Täällä. Tänne. Täällä. Hieno. Istu. Irti. Hyvä. Nyt lähtee. Muistakaa traktorit. Jälkijoukot. Kamera käy, anna mennä. Ei oikein kauas eri. Kiimoilta. Tänne. Mä sammutan koika. Mene. Noniin. Ja. Justiin oli jyvällä. Täällä. Mellu, nouda. Hyvä, eteen vaan. Justiin sain tolpalle, sitten lähti tolpalta sivulle ja karvat leikki. Täällä. Hyvä. Hieno. Tänne. Hyvä. Hieno tyttö. Istu.
Istu! Istu! Irti, hyvä.